No niin, nyt tultiin katsomaan kuinka täällä homma rokkaa. Siellä päästään ponsse menemähän ja jonkinmoinen kasa on tullut jo tien varteenkin. Niin kuin kasasta näkyy, niin kyllä niillä läpimittaakin tuntuu olevan. Vähän klapiverkkiäkin tuolla kasalla. Saa mökille polttopuita. Pienesti sitten karsimatontakin puut. Tiedän mahtaako sillä olla enää tästä tämä edusta ajettavana. Tuossa ainakin näyttää takana tyhjältä. Ja onko tuolla mökin ympärillä sitten kuinka puuta. Kyllä tämä niin kantanutkin on. Pieniä märkiä paikkoja on, mutta ei nyt ainakaan suuremmin näytä siltä, että olisi läpi mennyt. Vähän siellä on pitkääkin täyden asiassa. Vähän turhankin pitkää, mutta kyllä ne näyttää kyytille tulevan. Me nähdään tätä hakkuun jälkiä tässä samassa yhteydessä. Nyt on latvoilla tilaa kasvaa. Ja puilla varaa lihot. Mä täytyy nyt tuollainen tumppi tuohon jättää, ettei klaapit tuota viereistä puuta.
jos joku sitä ei ihmettele. Kantoja kattoo, niin ei ollenkaan pahan näköisiä. Vaikka tämä hanki oli aika kovaa siinä, kun hakattiin, niin aivan hyvin on onnistunut sekin puoli, ettei ole jäänyt mitään pitkiä kantoja. Pakkaasen puolella on nyt viime yönä ja nytkin on vähän pakkaasen puolella niin komiasti rohajaa puunkuorikin. No hyvän kokoinen kasa. Nyt pitää laittaa kyllä puhelinta hetkeksi pois. Ja näpit jäätymähän sen verran paljon, niin katsotaan tuosta kasan tykyä. Sitten vähän purkua vielä videolla. Siinä rupeaa menemään puuta pinolla. Vanhaa koiraa pitää vähän kiinni, se meinaa mennä olla kyytille. Eikä kuuntele enää mitään. No hyvä, kun siellä on vähän poikkipuitakin. Kuivaakin tuo kasa sitten vähän paremmin. Siellä oli urilaiva kohtalaan, kuulemma päässytkin. Hakkuun jälkikin on sitten onnistunut.
Sieltä se tuolta pakkiuralta lähti hakemaan viimeistä karsittua kuormaa, tai oikeastaan se vajaata kuormaa, ei siinä montaa kourallista. Varmahan noin. Sitten oli tuolla suunnassa vielä vähän latvoja ja koko puuta jäljellä. Sitten ne rupeaisi olemaan kaikki kasalla. Tää vähän ottaa pinostakin sitten lopuksi mittoja, kun on valmista, niin näkee arvioida paljonko tuossa olisi. On ollut puhetta, otetaan kuorman määrät ylähän, niin tiedetään vähän ajokoneen kuormatilankin mukaan laskia. Mitä siinä sitten mahtaa olla motti? Mutta eiköhän tämä video rupia olemaan tästä, se on jo riittävästi ihmetelty. Niin. Kiitoksia, jos katsoit videon tänne asti ja muista heittää kanava tilaukseen ja tykätä videosta, niin nähdään taas ensi videoiden merkeissä. Se on siihen asti, morjens!